kutsuisin puheenjohtajat suoraan tuohon eteen. Tuossa on teille varattu tuolit. Niin ensinnäkin tässä salissa A, jos oli elintarvikepuolta, niin puheenjohtajat Oiva Nissinen ja Hilkka Jankkila, tervetuloa. Sali B, yrittäjyydestä ja vihreästä taloudesta, energia-asioista, Simo Larukka, Anne Ristioja paikalla. Ja C-salista, jos oli kuntien asioita ja elinkeinopuolta, niin sieltä sitten Tommi Lepojärvi, Mika Simoska. Ja ajatus oli tässä sillä tavalla, että kootaan jo tässä vaiheessa tätä päivää antien yhteen, eli puheenjohtajat käyvät lyhyesti läpi heidän omasta mielestään näiden salien päällimmäiset tunnot, mitä heille välittyi tästä näistä alustuksista, joita kuitenkin oli lukuisa määrä. Ja sen jälkeen siirrytään kysymyksiin, eli siinä vaiheessa te ette ole kaikkiin teinkään pystyneet osallistumaan näihin sessioihin, niin nyt on mahdollista sitten kysyä niistä, jotka ehkä jäävät kuulematta. Eli siihen varataan sitten sitä aikaa myöskin reilummin. Eli siinä vaiheessa kättä pystyy ja nimeä ja kysymystä esille. Mutta aloitetaan tästä aakkosjärjestyksestä, eli tämä ensimmäinen elintarvikepuoli, niin minkälaiset tunnot teille jäi? Jos Hilkka aloittaa. No nyt tämä taitaa kuulua. Eli lyhyestä virsi kaunis, kirjasin muutaman asian täällä. Eli pohjoinen todistettu puhtaus ja turvallisuus ei ole höpötarinaa, vaan tositarina brändäyksen pohjaksi. Ja Lappiin tuuan noin 500 miljoonan eestä ruokaa, josta puolet voitaisiin tuottaa Lapissa. Meillä on kyllä vielä tuottajia ja meillä on peltoja, jossa kasvaa, kun vain aletaan kasvattaa. Ja markkinoitakin löytyy ja kovasti pannaan painetta julkiselle puolelle lähiruuan suhteen. Ja jos miettisi tulevaisuuden kolme tärkeää asiaa, Biolappi, Biolappi ja Biolappi. Tuossa Sipilän puheenvuorossa oli kolme sanaa. Ajatus, sanat ja teot. Yleensä me lähdetään niin kuin sanoista tekoihin, mutta vähän semmoinen mieliala, että kyllä niin kuin ajatustakin pitäisi olla takana. Mutta sitten mikä mulla jää jotenkin mieleen on se, että mikä merkitys jatkojalostuksella on hyvinvoinnille ja työllisyydelle. Jos ajatellaan maitoa, meillä omavaraisuusaste oli yli 200, niin eikä liene yhtään maitotuotteita jatkojalostavaa yritys tällä hetkellä. Ja samoin peruna oli semmoinen yksi hyvin tuommoinen tärkeä kasvi, niin senkin merkitys ja osuus tällä hetkellä on aika pieni Lapin tuotannossa. Tietenkin tässä näitä olisi sekä haasteita paljon, mutta ainakin minä tulkitsin, että myöskin mahdollisuuksia on paljon, ja mikäli minä tuossa yleisön reaktiota seurasin, niin kaikki niin kuin näkevät kuitenkin siihen, että jos todella meillä on ajatus ja sanat ja varsinkin teot hallussa, niin kyllä tästä eteenpäin varmasti päästään. Yhteistyö oli myöskin se, mitä korostettiin monessa alustuksessa, ja niin kuin todettiin, että yksin juuri ainakin tässä loppuvaiheessa, kun tuli, että myöskin nämä tätä tarjouspuuntia jätetään yksin, niin se voisi olla hyvä tapa niin kuin aloittaa tätä yhteistyötä, että kerättäisiin yhteen niitä voimia ja voimavaroja, joilla saataisiin niin kuin tätä lähiruokaa enemmän näihin paikallisiin kulutuspisteisiin. No niin, ja Anne. Mä annan kyllä Simoon nyt sanoa ekana. Kiitoksia. Tuossa salissa B oikeastaan sen esitysten ydin oli ehkä tämä hirveän voimakas tarve siirtyä keskitetystä järjestelmistä kohti hajautettuja. Maaseutuhan on koko ajan alkanut muuttua aika vahvaksi raaka-ainevarastoksi. Vähän rumaasti tuli sanottua tässä. Mehän eletään semmoisten keskitettyjen järjestelmien ympäröiminä. Ostetaan kaupasta tavarat, energia, kaikki. Ja
koitetaan siinä rimpuloja sitten siinä noidan kehässä. Siinä yhdessä esityksessä käytiin läpi Kieringin kylän kautta näitä rahavirtoja ja ne on aika karmeita. Et rahat menee Kieringinhän, muuten sen verran, että se poikkeaa vähän ehkä aiheesta, niin Kieringi on ainakin Lapin kansan tietojen perusteella niin lappilaisista kylistä niin tulotasoltaan kaikkein heikoin. Siellä tuloista meni pitkästi yli 40% energian nostojen kautta sen aluetalouden ulkopuolelle. Aikaisemminhan maaseutualueet ja pienemmät paikkakunnat pysyivät pystyssä sillä, että tämä poismenevä rahavirta palautui vaikkapa työllisyystöinä, julkisina työpaikkoina, ainakin vastaavina takaisin. Ja sillä tavalla siinä kitkuteltiin sitten päivä kerrallaan ja vuosi kerrallaan eteenpäin. No kaikki tietää, miten näille tulonsiirroille on nyt käynyt. Siihen ei tarvitse lehteä lukia eikä käytävällä varmistella. Ja nyt tilanne on muuttunut sellaiseksi, että rahavirtaa koko ajan ulospäin. Sellainen kuristumiskehitys on jo hyvässä vauhissa. Ja tämä sen verran haluan ehkä tarkentaa vielä tuota salin B-sanomaa, että missä tämä kehitys koskee näissä maakunnissa ehkä kaikkia muita alueita paitsi maakuntien suurimpia niin sanottuja ykköskaupunkeja. Rovaniemikinhän itse asiassa pyörii aika pitkälle tulonsiirtojen varassa. Että jos ajatellaan, me ollaan tässä oppilaitoksen tiloissa, jonka rahoitus tulee todennäköisesti hyvin pitkälle valtion budjetista. Täällä on julkisia palveluja valtaiset määrät. Et jossain mielessä täälläkin on ihan samanlainen tilanne. Mutta maaseudullahan tämä nykyinen kehitys on johtanut sitten semmoiseen kierteeseen, joka tulisi katkassa. Monessa esityksessä tuli hyviä nostoja esille tuloja siitä, niistä mahdollisuuksista ja potentiaalista, joita noilla alueilla on. Aamupäivän aikana Juha Sipilä nosti esille näitä pilottien tarvetta, ja se on tullut tässä päivän aikana monessa esityksessä esille. Rahasta ei ole päivän aikana on puhuttu, enkä miekään tämä enempää siitä, mutta sitä vissiin vähän tarvitaan kuitenkin. Älä vielä. Mutta se, että se potentiaali, mikä maaseudulla on, niin on kyllä valtaisa. Et nuo luvut, mitä siellä tuli esille, ne oli välillä sellaisia, että jos niihin ei olisi joihinkin perehtynyt itse tarkemmin, niin ei olisi uskonut. Et välillä tuntuu, että puhutaanko tässä niin kuin joulupukista, johon osa uskoo, osa ei usko. Mutta kyllä kai niihin on pakko uskoa, koska niin moni riippumaton taho on samaan tulokseen suurin piirtein päätynyt. Et kaikkinensa minusta se anti tuossa oli hyvin pitkälle sitä, että meillä niin kuin on ihan tolkuttomat näkymät ja mahdollisuudet, että jostakin pienestä palasesta sitä pitää lähteä porukalla sitten nakertamaan toeksi. Hakemaan niitä onnistumisia, elämyksiä ja kokemuksia ja sitä kautta sitten levittämään sitä uskoa, että kyllähän tämä voi muutenkin tehdä kuin taivastella tätä alaspäin menoa. Minä olen samaa mieltä kuin Simo. No, sanotaanpa vielä. Rahaa riittää ihan mahdottomasti, sitä kohta jaetaan kaikille. Kun saadaan vain ne hanat auki. Eli muistakaapa, että maaseuturahasto on se rahasto, jossa rahat ei vähentynyt, vaan lisäänty. Ja me ollaan ihan teittiä varten niitä jakamassa tuolla elyssä, että tulkaapahan sitten ensi vuoden alusta jonnoon sinne oven takaa. Tuota B-salista, siis oli paljon semmoista, mistä mä en tajunnut niin kuin pätkää, kun se oli bioenergiajuttuja, mutta kyllä minä jotakin tajusin. Ja se oli, meillä nousi ihan ydinasiaksi tämmöinen paikallisuus. Ja se on nyt kyllä ihan päivän sana, eli kun on tuo maaseutupoliittinen kokonaisohjelmakin, niin se lähtee tämmöisestä paikallislähtöisestä kehittämisestä. Ja se tuli ihan kaikissa puheenvuoroissa esille. Että ne pitää hakea semmoiset paikalliset ratkaisut ja paikalliset mahdollisuudet. Ja voi olla paikallista liiketoimintaa, mutta sitten meillä on myös mahdollisuuksia ihan tämmöisiin globaaleihin asioihin erikoistuotteiden osalta. Ja nimenomaan tuolla luonnontuotealalla. Ja minä uskon, että siellä löytyy ihan mahdottomasti potentiaalia, koska meillä on aivan upeat raaka-aineet. Ja voin sanoa, että seuraavat 2 vuotta ainakin, niin mä aion tehdä kyllä ihan valtavasti töitä sen eteen, että niistä kuullaan niin kuin paljon muuallakin. Ja sitten mulle jäi mieleen tuosta Hilkan esitelmästä, Hilkka Vihisen, että tarvitaan high-techia ja tarvitaan low-techia. Ja jotenkin semmoinen vaatimattomuus, että kun ei ole suuria aloja ja kun ei ole sitä ja tätä ja suuria toimijoita, niin ei kannata alkaa millekään, niin pois semmoinen puhe, että kannattaa. Ja kannattaa alkaa pienestäkin ja etsiä vaan sitten ne sopivan kokoiset markkinat. Että
liian useasti tavallaan sen niin kuin nostetaan kädet pystyyn, että jos ei ole heti jotakin määriä tai muuta, niin tuota, ei sitten aleta millekään. Mutta mehän aletaan. Lassiekin. Niin, Annilla on rahaa jaossa, että pitää muistaa jaoaikana vai olla paikalla. No niin, ja sitten meillä tuolla salissa C, niin oli tuota, tämä missä on maaseudun kuntien vahvuudet. Ja tuota, meidähän oli erittäin hyviä luennoitsijoita siellä ja me aloitettiin tällä Hyvä arjen turva. Ja siinähän tuota, oikeastaan se mallin nimikin muuttui sen luennon aikana, että siitä tuli terveen järjen toimintamalli. Ja tietyllä tavalla tuota, tämä passaa kaikkeen kuntien toiminnan kehittämiseen, että otetaan se porukka sinne pöydän ääreen, joka sen asian parissa istuu. Eli jos elinkeinoa lähdetään kehittämään tai maaseudun palveluja, niin lähdetään niiden kanssa käy saman pöydän ääressä miettimään, että miten se homma vie eteenpäin. Sitä päivän aikana tuli myös esille, että meidän pitää panostaa paikallisen tuotantoa tukeviin hankkeisiin. Ja siinä tuota, tässä Anne ja Simo jo kertoi niitä euroja. Ja siellä oli varsinkin tämä tuota, Johanneksen luento, missä puhuttiin näistä mahdollisuuksista, että ne pitää vain nähdä ja siellä on miljoona bisneksiä, kun vain päästään liikkeelle. Ja siinä tuli hyvin esille, että mikä on tällä hetkellä se suuri este, ja se suuri este on meidän korvien välissä. Sitten tuli myös tämä tuota, Green Care, sillekin saatiin ihan selkeä vastaus, eli että se on tämä luonnon hyvinvointivaikutusten tuottaminen ja tuotteistaminen sitten. Eli sitä meidän pitää täällä Lapissa pystyä hyödyntämään, että meillä löytyy hyviä voimavaroja, puhdasta luontoa. Ja viimeisenä esityksenä tuli sitten vielä tähän Green Care ja oikeastaan matkailuelinkeinoon ja lappilaisiin tuotteisiin tämä tarinaperinne, lappilainen ylpeys ja niin poispäin, että sitä pitää myös jatkossa pystyä entistä enemmän hyödyntämään. No niin, ollaan edelleen siellä salissa C, ja tuossa sovittiin Mikan kanssa aluksi, että Mika referoi vähän yksityiskohtaisesti noita esityksiä, ja me sitten vähän yleisemmällä tasolla, ja tuossa vähän tuumiskelin tuossa päivän aikanakin, että näitä maaseutuseminaareita ja näiden niin kuin funktiota, että kun näissä on tullut aikaisemminkin oltua eri vaiheissa, varsinkin aikaisemmalla työuralla, niin nämä minusta toimii hyvin tämmöisenä hengen nostatuksena ja uskon luomisena ja tiedon siirtona ja tavallaan tiedon levittämisenä ja näkemyksen levittämisenä. Ja joskus on vähän moitittu siitä, että näissä ei ole konkretiaa tai yrittäjät puuttuu tai näin päin pois. Onhan se näinkin, että tuossa vanhaa sanotaan elinkeinotoimen yritysneuvonnan työntekijän taustaan peilaten, niin kun on aikoinaan starttirahakemuksia kirjoittanut, yritysanalyyseitä tehnyt ja nyt on mukana tuolla bioenergiamaakunnaksi itseään tituleeraavassa Pohjois-Karjalassa biokaasutuotantolaitoksessa osakkeenomistajana ja Anoppilassa siellä vähän sparraajana, niin mittaluokka on vähän eri kuin maatilayrityksissä, että enempi, tai vähän enempi isompi kuin esimerkiksi Lowella, niin on nähnyt se arjen, että on tämmöinen trendin aihe biokaasu, tuotanto, tuottaa lämpöä, sähköä, luomulannoitteita ja näin päin pois, niin se on silti aika kovaa taistelua, että se kannattavuuden saavuttaminen on kovan työn takana, mutta ei se mitään, niin sen realismin aika myöhemmin näissä tilaisuuksissa on hyvä nostattaa sitä uskoa ja näkemystä, levittää tietoa ja osasta sitten, osasta ideoista kypsyy sitten tuottavaa, työllistävää toimintaa ja niitä sitten asiantuntijat analyysivat, näihin se menee. Esimerkkinä käytän tätä kalatie, sanotaanko entisten lohijokien kalakannan palauttamista kalateiden kautta, niin kyllähän siinä niin pitkä kova työ vielä ennen kuin siellä jokivarressa on erilaista yritystoimintaa, jotka sen kalakannan palauttamisen tai kalateiden rakentamisen kautta sitten jalostaa ne ideat käytännöksi, että tämä siinä on se realismi, mutta sen aika on sitten tietenkin niiden ideoiden myöhemmissä vaiheissa, kun ne kypsyy ja kehittyy ja saavat rahoitusta, niin kuin täällä on todettu. Mutta hyvä näin. Noin muutoin, niin ihan tästä päivän ensimmäisestä puheenvuorosta, Juha Sipilän puheenvuorosta, tänne viimeisin, mitä tuossa salissa se kuuli, eli Unto Matilompolon alustukseen, niin näitä kaikille oli yhteistä, että ne oli
minusta tarinoita. Täällä taisi joku muukin mainita tuon sanan tarina. Minusta ne oli hyviä tarinoita. Ja nämä päivän alustukset oli tavallaan kaikki tarinoita, mutta varsinkin tämä ensimmäinen ja viimeinen, mitä kuultiin. Huikeita tarinoita täynnä. Ja elämähän on itse asiassa tarinoita. Et me aika paljon katsotaan sen rahan ja talouden kautta asioita, kun elämä on täynnä tarinoita. Elämä on aika paljon sitä tarinaa ja elämän kohtaloita, ihmiskohtaloita. Ja siinä voisi olla sitten ehkä se, tai se on semmoinen lappilainen erityispiirre, mistä Lappi ehkä jollakin tavalla tunnetaankin, että sitä pitäisi hyödyntää sitten vielä enemmän. Että oikeastaan tähän tarinaan sitten päätän tämän kommentin. No Tommi tarvii selvästi vielä uskon vahvistutta, että otetaanpa seminaari uusiksi. Kiitos. Ja onko toisten ne, näihin teemoihin, kävikö tässä vielä puheenjohtajalla mielessä, että voisi kommentoida, mitä tässä kuultiin, niin vielä toisten? Ilmeisesti ei. Mutta ehkä tuossa, mihin päätit tämän jutun, niin se, että monia asioita tietenkin se, että mikä on se katsontakanta, että monesti me lähdetään katsomaan niin pullonkaulujen tai semmoisten ongelmien kautta näitä, ja ehkä se just se tarinat ja ne mahdollisuuksien kautta sitten, ja eikä ehkä pitäisikin monesti ajatella vähän isommin, sitaateissa isommin, ei tarkoittaa niin kauemmas, niin että sen näkisi. Nyt meillä on asiantuntijoita näistä teemoista tässä edessä. Heiltä voi kysyä, mutta sitten jos joku on jäänyt askarruttamaan päivän niistä myöskin alustajien luennosta, niin toki meillä on suuri osa alustajista vielä paikalla myöskin, että voi jotakin tarkentaa jotakin yksittäistä asiaakin. Mutta nyt on teillä sana vapaa. Kysykää tai kommentoikaa näitä asioita. Maria. Marja Uusitalo, MTT. Esittäisin puheenjohtajalle tämmöisen kysymyksen, että mikä voisi olla meidän yhteinen tavoitteemme tässä maakunnassa omavaraisuuden suhteen 10-15 vuoden sisällä? Minkälaisiin prosenttilukuihin meidän pitäisi yhdessä tavoitella? Tuleeko heti vastauksia tähän tai omia mielipiteitä. Ja tietenkin se voisi vielä lisätä siihen, kun mietitte niin sitä, että mihin te itse, mistä te aloittaisitte konkreettisesti, mikä on semmoisia niin ensimmäisiä konkreettisia tekoja, mitä pitäisi nyt tehdä lähivuosien aikana, mutta jopa lähikuukausien aikana ja näiden tulevien lumien aikana. Hilkka. No minä voisin oikeastaan koulutuksen puolesta luvata, eli koulutuksessa me ainakin tehdään oma työmme, ja meillä on täällä agrologiopiskelijoita, eli niitä, jotka maaseutuelinkeinoja tällä hetkellä opiskelee, niin täällä on hyvin paljon, ja sieltä on tulossa yrittäjiä, ja hyviä yrittäjiä onkin tulossa. Ja se, mitä edelleenkin vahvistetaan, niin tutkimuskoulutus, kaikkinainen yhteistyö neuvonnan ja koko maakunnan kanssa, se on varmasti semmoinen, joka tuottaa tulosta, että yksin meistä ei varmasti kukaan pääse päämääriin. Tuosta varastojen omavaraisuusasteesta, niin Raunolla oli se 50% keskimäärin. Sehän paljon riippuu siitä tuotteesta, mikä on kyseessä. Tietenkään ei läheskään täytyy omavaraisuuteen päästä kuin muutamia osalta, niin sanoisin, että ainakin sitä kannattaisi yrittää lisätä mahdollisimman hyvin, ainakin maito ja perunoja, lihaa ja myöskin niin kuin vihannespuolella olisi kyllä paljon vielä petraamisen varaa tämän varastoinnin suhteen, omavaraisuuden suhteen. Mutta se, mikä minulla on mielessä yksi asia, mikä on monesti tullut, niin varastointikysymykset pitäisi saada kyllä kuntoon. Se vähän helpottaisi niin kuin oma alueen raaka-aineiden käyttöä ja tämmöistä jatkuvuutta raaka-aineiden saannissa eri tahoilla, kouluissa, varuskunnissa, kunnissa ja niin edelleen. No sitä raaka-aineen osuuskuntahommaahan on laitettiin pystyyn jo ennen näitä hallituskausia, niin kaivetaan ne paperit esille, kun tulee uusi hallitus ja esitetään ne uutena. Jos Marja kysyy
omavaraisuudesta, niin minä en halua siihen kysymykseen vastata ollenkaan. Minä puhuisin mieluummin liikevaihtotavoitteista ja työpaikoista, niin se on paljon konkreettisempi. Se lämmittää omaakin lompsaa joskus. Mutta en minä uskalla siihenkään sanoa oikein numeroita. Mutta kun tuossa nyt kysyttiin vähän konkreettista, niin voisiko se olla vaikka se, että kun seuraavan kerran kunnat järjestää tarjouskilpailun, niin se tehdään sillä tavalla, että siihen pystyy pienetkin yrittäjät tarjoamaan. Ei sillä tavalla, että pyydetään kerralla 3 vuoden tarve, johon nostaa kaikki käy pystyyn. Näissähän on käynyt näissä tarjouskisoissa monesti sillä lailla, että tukkuliikkeistäkin ainoastaan suurimmat ja riskeimmät pystyy osallistumaan, että niistäkin pienimmät lyö hanskat tiskiin, kun määrät on niin kaameita. Sitten näistä pikku yksityiskohdista, ne jotka lukee lehtiä tarkoin, niin huomasi, että Joensuussa kävi semmoinen, että siellä oli toimistotarvikkeesta tarjouskilpailu ja sieltä putosi sitten tarjoajia pois, kun ei ollut lyijytäytekynhän ollut sopivan paksusta lyijyä ollut kaikilla. Ja tämä on ihan totta vielä kaiken lisäksi. Niin kertoo niin kuin siitä, että nyt kun niitä pyydetään, niin se on ihan oikeita pyydetään tarjouksia ja on oikein vahtia veronmaksajien rahojen järkevää käyttöä, mutta onko se noin tehtävä, niin en ole ihan varma kyllä siitä. Mutta totuuden nimissä kuitenkin pitää sanoa se, että julkiset hankinnat ei silti kaikilta osin niin ole määrältään niin suuria kuin ehkä mielikuvat on. Ja tuossa Sodankylä on meillä ollut tässä, ja Sodankylän kunta on ollut vähän semmoisena harjoitusvastustajana, ja sieltä on lukuja vähän kaiveltu sitten tavallista enemmän esille. Esimerkiksi naudanlihan kohdalla, niin suomalaiset syö keskimäärin 18 kiloa vuodessa, mikä ei nyt niin hirveä iso määrä ole, niin Sodankylässä kunnan keittiössä menee tuommoinen maksimissaan 10 000, eli pyöreästi kilo per asukas. Eli ei kannata, ne, jotka teitä meinas nyt jo laajentaa navettaa, niin hillitkää hiukan, että te pystyy niin Sodankylään myymään koko tuotantoa, että pakko on panna muuallekin. Mut kuntien roolihan tämmöisessä niin on silti hirveän tärkeä, että se esimerkin voima ja sen kun tiedättä, minkä näköiset mielikuvat liittyy julkisiin hankintoihin, niin sen muuttaminen jo omilla konkreettisilla toimilla. Yrittäjien kannalta, josta tässä Hilkka tuossa jo puhelikin, niin heidän kannaltahan olisi tärkeää, että muodostuisi sellaiset markkinat, että pystyisi laskemaan, että sieltä tulee nyt joka vuosi vaikka pyöten pottuja vaikka 1 000 000 kiloa. Pystyisi laskemaan, että sieltä tulee jotakin ja sitten lähtemään miettimään, että miten siihen lähtisi vastaamaan. Nythän tällä hetkellä ei pysty tekemään semmoista. Me käytiin tässä sodankyläläisten kanssa tuolla Savossa vähän niin kuin hakemassa mallia ja paikallinen ruokapalvelupäällikkö kertoi sitten meille, että miten sitä lakikirjaa oikein niin luetaan ja miten sitä myös voi lukea. Kun se oli lukenut se reipas nuori rouva, niin siitä lause, jos luki näin, että pitää antaa tasapuoliset mahdollisuudet, niin se oli päättänyt, että no tehdään sitten niin. Ja kunnan virastolla oli sitten tiedotustilaisuus, siinä sai kakkua ja kahvia, pullaa oli kuitenkin, pullaa ja kahvia, ja kunnassa kertovat sitten, että mitä he on ostamassa ja milloin, mitä tarvittaa. Sitä ei videoitu, jottei Puolasta olisi tullut liikaa tarjouksia. Ja hyvinkin pienillä laillisilla keinoilla pystyi ihan täysin vaikuttamaan siihen, että se paikkakunta alkaa aktivoitua, ja näin se oli toiminut. Paikallinen kyläkauppias oli päättänyt kanssa panna kortensa kekkoon ja osti kallaa. Se ei nyt niin, niillä oli vähän heikommat kalat kuin meillä täällä, mutta jotakin kuitenkin. Ja kauppias kertoi itse sitten, että kun oli 2 vanhaa eläkeukkoa siinä ollut saapastelemassa paikallisessa K-marketissa ja sitten kattelivat niitä haukia siinä hyllyssä tai kalatiskillä ja toinen pukkasi toista kylkeä ja sanoi, että katosi, että hänen kaloja, että saavat lapsetkin syödä kunnollista. Niin näin oli yllätys sitoutettu paikkakuntalaiset. Että ne on pieniä asioita, mutta ne on konkreettisia asioita ja kaikkia tämmöisiä pieniä tässä pitäisi meidän pystyä niin itse kukainenkin tekemään. Ensi maanantaina taitaa olla tuolla Kemitornio-alueella esittelyssä tämmöinen Kemitornio-malli, joka on myös tämmöinen lähiruoka-asia. Kyllä tämä alkaa olla pinnalla, mutta se vaatii kyllä sitä, että ihan kuntakohtaisesti tehdään näitä selvityksiä, että olkaapa kuntaihmiset aktiivisia. Niin siihen Marjan alkuperäiseen kysymykseen liittyen sitä omavaraisuusasteesta, niin kyllä varmaan nyt tulevalla ohjelmakaudella varmaan tuo energiaomavaraisuus on semmoinen, mikä ehkä on kaikkein konkreettisin ja helpoin viedä eteenpäin, ja se tuo myös sitä työtä ja toimeentuloa sinne maakuntaan ehkä kaikkein parhaiten nyt lyhyellä tähtäimellä. Ja sitten tietenkin ei halua olla ilonpilaaja, mutta kun tässä puhutaan varastoinnista ja muusta, niin minäkin olen ollut 3 hankkeessa, missä on mietitty tätä pienten alkutuottajien
tavaravirtojen siirtämistä keskusvarastoon, josta voidaan sitten tarjosten kautta toimittaa tukkureille, ja se on aina ollut viittavaille valmis, eli siellä on ollut jopa yrittäjää, mutta sitten kun on lähdetty tekemään laskelmia ja niin poispäin, niin se ei ole koskaan tullut kannattavaksi se välivarastointi. Se oli Kemi-Tornio-alueella on tehty 3 kertaa se selvitys, että se joka kerralla kaatui siihen, että sitä ei saatu kannattavaksi sen yrittäjän kannalta, että se olisi ollut järkevää. Sitten tähän kuntien tarjousmenettelyyn, niin kuin Simo tuossa kertokin, niin kunnathan tietenkin pyrkii ne veroeurot mahdollisimman tehokkaasti käyttämään. Tarjousmenettelyssä ja tarjouskilpailussahan pystytään tekemään tiettyjä ehtoja, mutta paikallistahan ei saa suosia, eli ehdot pitää olla tasapuolisesti kaikille, mutta tuossa eräs kunta kertoi, että he olivat halunneet paikallista leipomoa tukea ja pyysivät tarjoukset leivän toimittamisesta heidän keskuskeittiöön, ja he laittavat sitten, että se pitää olla niinkö paistettuna saman vuorokauden aikana. Ja hän ei arvannut silloin, että Virostahan tulee näitä valmiita pakasteita, ja paikallisella kauppiailla oli sitten uuni, ja he, paikallinen kauppias pärjäsi näillä virolaisilla pakasteilla sen kilpailutuksen sen takia, että ne paistettiin ihan paikallisessa kaupassa silloin aamulla. Sanoi, että seuraavaan tarjousmenettelyyn he sitten kirjasi kriteerit, että ne piti olla leivottu ja paistettu, jolloin sitten paikallinen leipomoyrittäjä pärjäsi siinä. Mutta se on hyvin pienestä kiinni, ja niin kuin Anne viittasi tuossa, että Kemi-Tornio-alueella tehdään selvitystä, niin jotta kunnat voivat niitä paikallisia yrittäjiä hyödyntää, niin niitä paikallisten yrittäjien pitää myös olla aktiivisia. Nimenomaan, että voidaan niitä tarjouskilpailutuksia tehdä sen kautta, että mietitään, miten se tarjouspyyntö räätälöidään sopivaksi. Muussa tapauksessa käy niin, että jos ei sitä tuotantoa ole, tarjontaa ole, niin hankala on pyytää tarjouksia sen mukaisesti. Tähän voisi välispiikkinä sanoa, että jos on sieltä kuntapuolelta muillakin kokemuksia tästä hankinta, tai on ollut mukana näissä kilpailuttamisessa hankintapuolella, niin ehkä niihin kokemuksiin voisi tuoda tännekin. Nimittäin se tuntuu, että ainakin tässä aluetalouden vaikutukset osiossa, niin se nousi keskeiseksi probleemaksi tämä kilpailuttaminen tai hankintalain tulkinta. Vielä Tommi, ja sitten on Eeva-Mari Maijalalla kysymys. Joo, puheenjohtaja, jos lyhyesti, etten toistaisi samoja mitä edelliset, niin kuin lisänä, niin mä viittaisin aamu ensimmäisen puheenvuoron pitäjän tähän tulevaisuuskäsitykseen, että meillä on vasta aluillaan tämä kolmas iso murros, öljy, sähkö ja digitalisaatio on nyt se, mikä on vasta aluillaan, että me ei oikeastaan vielä nähdäkään, mihin tämä kaikki on menossa. Meillä on tietyt omat vahvuudet ja luonnonvarat ja olosuhteet täällä ja kulttuuri ja näin päin pois. Meidän pitää vaan pitää huolta siitä, että meillä on koulutettua työvoimaa, seurata aikamme ja säilytetään mieli avoimena innovatiivisena ja seurataan, mitä maailmalla tapahtuu. Että katsotaan vähän kauemmas ja luetaan muutakin kuin paikallislehtiä ja kaikki kunnia niille, niin pystytään vastaan tähän isoon murrokseen, mikä on vasta alkamassa. Sitten kysymys, eli sen, että tänä päivänä on keskusteltu paljon energiaomavaraisista kylistä. Nyt sitten visio, strategia, lyhyesti kultakin, että sanokaapa, miten tehdään vaikka sitä soankyläläistä Kierkin kylästä energiaomavarainen kylä? No niin, heti naisille annettiin ensimmäinen puheenvuoro. Eli ihan se, kun otetaan järki käteen ja aletaan tekemään niin kuin ennenkin on tehty ja annetaan mahdollisuuksia siihen, ei estetä verotuksella eikä väärillä perusteilla sitä meidän luontaisen energian käyttöä. Ja siihen sitten, kun nykyaikaa eletään, niin toki teknologia on tullut matka, ja esimerkiksi tässä talossa on hyvin paljon tämmöisen hajautetun energian ja sen mahdollisuuksien miettijöitä niin opiskelijoissa, opettajissa kuin sitten kehittäjissä. Eli tehdään yhdessä sekin, kyllä siihen on mahdollisuudet. No niin, miehet saa nyt ottaa. Vai ottaako Anne puheenvuoro? Niin, kyllä minulla tuli ensimmäisenä mieleen kanssa se yhteistyöasia, että sitä se vaatii. Ja voisi olla, että siinä täytyy olla kyliä yhteistyössäkin, että kaikki ei aina onnistu vaan sen yhden kylän ponnistuksella. Mutta että sitä Kierkistä oli kyllä tuo, Keijo piti aika vakuuttavan esitelmän, tuo Siitosen Keijo, että se oli hyvin tämmöinen konkreettinen homma, että pystytään tuottamaan alueelle energiaa, jos siihen halutaan mennä. Vähän harjoitusta vaatii, mutta aletaanpa tekemään niitä harjoituksia. Kaasutuslaitoshan se olisi. En sano tämän enempää.
kun tunnet tuota Kierikin kylää, niin minä olen samaa mieltä kuin nämä naiset. Meneskö oiva, että yhdy edelliseen puhui. Mutta varmaan, nytkö eilen varmaan joka uutisia kuunteli, niin siellähän oli nyt Amerikassa kehitelty sähköautoihinkin jo uusi akku, eli nehän kehuu, että vuoden päästä tuotantokäytössä latautuu huomattavasti nopeampaa, ei ole lämmitys, tai näitä lämpenemisongelmia ja muuta, ja tiputtaa sähköautojen hintaa 30%. Että kyllähän, niin kuin Tommi viittasi äsken, niin tekniikka kehittyy, ja varmaan kuitenkin Sodankylän Kierikin kylässä niin voi olla järkevää edelleenkin näihin kotimaisiin uusiutuviin polttoaineisiin tukeutua, että pikkusen epäilen kaasutuslaitosta sitten, että saammeko me ehkä siellä kuitenkaan riittävän suuria tehoja ottaen huomioon sen kylän rakentiin. Mutta varmaan tämän tyyppisiä ratkaisuja siellä joudutaan hakemaan. Joo, Sodankylässä joskus asuneena, niin en silti ole käynyt Kieringissä pitkän aikaa, että me luulen, että täällä on alustettu ja paremmin tunnetaan se aihe, että en voi oikeastaan käsitellä asiaa kuin yleisillä kriteereillä, eli täytyy jollakulla olla motivaatio hyötyä nähtävissä ja jonkun tarve tyydyttää ja joitakin kilpailuvaltteja olla olemassa. Että näillä kriteereillä sitä täytyy peilata, mutta en tosiaan ollut muissa salissa kuuntelemassa, että mitä siellä Kieringissä on suunniteltu. Kiitos. Jäädään tähän vähäksi aikaa tähän energia-asiaan. Ja monessa alustuksessa tänään tuli se, että pala kerrallaan kuitenkin on mentävä, että meillä on hyviä strategioita, meillä on mallinnettu asioita ja näin poispäin, mutta se pitää yksi askel kerralla ottaa. Ja monessa yhteydessä tuli myöskin se esille, että pilotoimalla, ettei panna suoraan niitä viljelijöiden rahoja kiinni, esimerkiksi viljelijöiden rahoja näissä energiaratkaisuissa tilakohtaisissa. Niin meillä on myöskin pilotoitu Lapissa ja seuraavaksi Jarmolle voi kertoa tuosta Louen kokemuksesta lyhyesti, miten teillä on siellä, minkälaisia kokemuksia teillä on tästä bioenergiasta, jota olisi tarkoitus kyllä laajemmin Lappiin sitten kyllä saa levitettyä. Joo, Jarmo Saariniemi, ammattiopisto Lappia ja Loue. Ja meillä on ollut visioita ja strategioita, ja 2008 sitten tuli semmoinen visio, että opetusmaatilalle täytyy biokaasulaitos ja nimenomaan pilottilaitos saada. Ja strategia valittiin semmoinen, että me tehdään se laitos ihan itse. Ja miksi näin? Niin keskusteltiin ja päädyttiin siihen, että jos laitevalmistaja tekee tai joku konsultti tulee ja tekee, niin se osaaminen häipyy saman tien, kun ne perävalot häipyy siitä tontilta. Eli nyt me kasvatimme ja olemme keränneet sitä osaamispääomaa meille oppilaitokselle, ja pystymme nyt sitä hyödyntämään sitten opetuksessa ja pystymme sitten kertomaan ja neuvomaan myös muille maatilayrittäjille. Ja viimeksi täällä meillä kävi tutustumassa laitokseen niin Napapiirin Residuumin edustajia, hallituksen jäseniä, ja tänne Rovaniemellä on tarkoitus tehdä tämmöinen 15 miljoonan euron biokaasulaitos tuohon veenpuhdistamon yhteyteen, että pikkuhiljaa tämä ajatus niin kuin lähtee ja näitä pilottilaitoksia tarvitaan, ja me ollaan valittu siihen nyt lämmön tuotanto, millä me on lähdetty sitä toteuttamaan. Ja miksi lämmön tuotanto, niin se on nyt helpoimmasta päästä, ja otan nimenomaan sen lainsäädännön kannalta, eli jos sähkön tuotantoa lähdetään tekemään, niin siinä on tiettyjä mutkia siinä matkassa, eli me on valittu tämä lämmön tuotanto nyt ensimmäisessä vaiheessa, ja me on nyt 7 kuukautta laitosta ajettu siellä ja kerätty kokemuksia, ja näyttää ihan hyvältä, ja pitää Mikaa kävelyttää siellä vähän useammin, että hänkin alkaa uskomaan tähän asiaan. Tämä on nimenomaan asennepuolella, tarvitaan tätä muutosta ja sitä puhumista, ja kyllä mä oon törmännyt omassakin organisaatiossa, että niitä epäileviä tuomaita on, että pitää vaan jaksaa puhua ja vääntää tätä asiaa eteenpäin, että kyllä se niin kuin loksahtaa sieltä pikkuhiljaa sitten kohdilleen. Mahtavaa, että Sodankylä on lähtenyt tässä liikkeelle, eli todella hyvää työtä siellä. Ja sitten tämä Rovaniemen laitos, tämä on todella iso pelinavaus. Ja mä oon visioinut, että Lappiin tulee 4 tämmöistä isoa alueellista biokaasulaitosta, plus sitten kymmenkunta tämmöistä maatilaversiota. Ja meillä tällä hetkellä on 12 maatilayrittäjää, jotka on kiinnostuneet biokaasulaitoksen rakentamisesta omalle tilalleen.
että pikkuhiljaa tämä niin kuin laajenee ja tämä mielenkiinto niin kuin kasvaa tätä biokaasulaitosta kohtaan. Seuraava vaihe, mitä me tehdään, niin on hygienisointiyksikön hankkiminen tämän syksyn aikana. Eli se mahdollistaa tilan ulkopuolisten jakeiden ottamisen sinne mädätykseen. Ja seuraava vaihe sitten ensi vuoden puolella on tämä liikennebiokaasu. Eli viime viikolla EU:sta tuli uusi direktiivi, että jokaisessa EU-maassa pitää olla, oliko se muistaakseni 200 kilometrin välein, niin kaasun tankkausasema. Ja kun me suomalaiset ollaan aika kuuliaista kansaa, niin mehän tietenkin toteutetaan tämä direktiivi. Eli näitä kaasuasemia tänne meille tulee. Eli tässä on taas uusi liiketoimintamalli ja mahdollisuus sitten tuonne maakuntiin ja maatiloille. Täällä tuli tämä Kalmari Erkin tila, niin Erkin tilalla on 300 kaasuautoa tällä hetkellä niin tankkaa ja käy siellä biokaasua tankkaamassa. Ja Erkin sanojen mukaan niin ne lehmät joutaisi pois, että tämä on niin kuin kannattavin homma tässä tämä biokaasun myyminen, mutta että kun ne lehmät tuottaa sitä raaka-ainetta ja on siinä mielessä tärkeitä, niin se tulee sitten tätä kautta. Mutta erittäin vankka usko on tähän biokaasun ja tähän bioenergian uuteen tulemiseen, että ainakin meillä nämä kokemukset, mitä nyt on tässä saatu, niin on todella, todella positiivisia ja hyviä. Kiitoksia. Eli pikkuhiljaa ja askel kerrallaan tosiaan ja kokemusten kautta ja sitten kun alkaa muutkin kiinnostumaan ja taloudellisesti on mahdollista tehdä pilottien jälkeen, niin siitä se leviää. Onko bioenergian tai näin tähän teemaan niin yleisökysymyksiä tai kommentteja tai puheenjohtajilla? Joo, me voisin tuohon Jarmon puheenvuoron jatkaa sillä tavalla, että tuo on hyvä nimenomaan, että me ollaan Jarmon kanssa siellä kävelty ja ollaan kävelty siellä Pohjois-Karjalla Kitteen pontikkapiteessäkin isommallakin biokaasulaitoksella. Ja hyvä, että tämmöinen pilottihanke on nimenomaan julkisen varoin toteutettava ja siinä hyödynnetään opetusta ja näin päin pois, koska niitä kokemuksia, mitä sieltä tulee ja niitä asioita, mitä voisi tehdä toisin, tai ihan virheitäkin, niin niitä on hyvä sitten käydä muiden kuulostelemaan, joka hakee sitten liiketoimista kannattavaa ja pelkästään omalla riskillä toimii, että sitä kärrynpyörää ei kannata tarvitse joka päivä keksiä uudestaan. Että ihan esimerkki siitä biokaasulaitoksesta, kun me mädätetään muutaman suuren kaupungin kaikki kotitalousjätteet, Joensuuta, Outokumpua ja muuta tuolla biokympissä, niin siinä tuli ongelmaksi tämmöinen ekoasia, kuten pioskapussi. Pioskapussi, joka on hajoava muovia, niin tukki kaikki ruuvit ja kulettimet ja muut, ja kaikki tuli isoista kaupungista, tulee mädättämänä ne pioskapussiksi. Siinä piti ensimmäinen iso asia, mitä ei ollut missään vaiheessa tullut esille, niin kuin ratkaista se ongelma, ja se oli todellinen pullonkaula, että sen tuotannon sai mädätysprosessin pelaamaan. Mika? Niin sen verran tuli Jarmolle, että onhan me kävelty siellä laitoksessa, ja uskon edelleenkin siihen laitokseen, mutta tietyllä tavalla, niin kuin sanot, näitä määriä, että Lappiinhan ei niitä mahu joka kylälle, että sekin pitää muistaa, että on järkevää tehdä riittävän suuria laitoksia, jolloin se tuotettua yksikköä kohti se kustannus jää riittävän pieneksi. Ja on hyvä, että Louellakin pitkällisten ponnistelujen jälkeen laitos pyörii ja toimii nyt moitteettomasti. Ja siinä mielessä on tietenkin hyvä, jos tulee tämmöinen tankkausasema verkosto, niin sehän myötä vaikuttaa myös siihen, että näitä laitoksia tulee sitten tänne Lappiin. Mutta niin kuin sanot, nuo määrät, niin ei joka kylään eikä välttämättä joka kuntaankaan mahu tämmöistä laitosta sitten. Kiitos. Joka seminaarissa tähän aikaan vuodesta on puhuttava Soklin kaivoksesta. Kaivoshanke on nyt aika siellä kalkkiviivoilla tai päätöksiä vailla valtion suunnasta. Soklin kaivoshan liittyy hyvin paljon myös metsätalouteen ja maatalouteen. Kysyisin teiltä, kun olette asiantuntijoina, lisääntyykö ruoankulutus? Tulevina vuosikymmeninä tarvitaanko lannoitteita lisää? Olisiko hyvä, jos meillä olisi käytössä puhdasta, raskasmetallivapaata lannoiteraaka-ainetta? Tässä on puhuttu biokaasulaitoksista, mutta ymmärtääkseni vielä suuremmassa mittakaavassa nämä uusiutuvaa energiaa käyttävät lämpölaitokset perustuvat hakkeeseen enemmänkin. Sokli käyttäisi 200 000 kuutiota kuitupuuta
rikastusprosessin kuivatuksessa. Olisiko se hyvä metsätaloudelle ja sille, että syntyisi ammattimaisia korjuuketjuja, ammattimaista hakeraaka-aineen hankintaa, palvelisiko se myös pienempiä hakelaitoksia? Kuka ottaa kantaa aikataulullisesti, niin ei voida ihan koko riviä käydä läpi. Niin. Tässä varmaan voisi olla tämmöinen hyvä visio sitten tulevaisuuteen, että Soklin malmi kuljetetaan kuorma-autolle, jotka käyvät biokaasulla. Niin, tuo kysymys, että hakelämpölaitosta tai riittääkö energia tai raaka-aine, niin tällä hetkellä meillä jää paljon käyttämättä bioraaka-ainetta, jos puhutaan vaikka metsähakkeesta tai muusta. Kyllä, me uskon, että tällä erolla, mikä sen kasvukertymän ja sitten käytön hakkuukertymän ja sitten taloudellisen käyttökelpoisen materiaalin välillä on niin suuri, että kyllä mahtuu. Mahtuu isoja ja pieniä. Kiitoksia. Tämä Sokli elää, voi sanoa, että se elää meidän kaikkien tässä ympärillä koko ajan, ja me ei sitä tässä voidaan ratkaista, mutta se voidaan ratkaista, että puheenjohtajapaneeli oli tässä. Kiitos osallistujille. Kiitos, että olitte vetämässä näitä ryhmiä tässä saleissa. Hyvää syksyn jatkoa ja talven alkua teille kaikille puheenjohtajille. Ja eiköhän ole applaudin paikka. Ja sitten päivää vähän myöskin yhteen vetää Birgitta, että sinulla on se 10 minuuttia, jonka lupasin, niin on käytettävissä, että miltä tämä päivä täällä Lapissa on näyttänyt, vähän niin kuin tuolta MM:n näkökulmasta ja sinun silmin. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Kuuluuko tämä mikrofoni nyt? Heikko, pitäisikö? Tässä, se on huono. Kuuluuko tämä? Kuuluu se kohta. Nyt. Selvä. Eli tosiaan on ollut ilo olla täällä paikalla. Pääsin tänne sattumalta, että Saaremaan Liisanhan piti olla pitämässä loppupuheenvuoroa. Liisa on meidän ministeriössä meidän biotalousasioista tällainen päävastaava. Ja mä itse tulen sieltä ruokaosastolta, katselen tuo maailmaa pitkälti just biotalouden silmin. Sitten minulla on ilmastoenergia-asiaa, kiertotaloutta, materiaalitehokkuutta, kaikkea tällaista, mistä tänä päivänä paljon puhutaan. Se oli hauska kuulla, että rahaa on tarjolla. Mullakin oli joskus rahaa. Nyt tänä vuonna rahat päättyy, eli mä olen hoitanut tässä pitkän aikaa, kun meillä oli sellainen erityismomentti, bioenergiatuotannon avustukset, jonka alkuperäinen tarkoitus oli tällainen vähän niin kuin riskirahoitus biokaasulaitoksille, maatilakokoluokkaa suuremmille laitoksille, ja muutamia laitoksia on syntynytkin. Ja tämä Louven laitos, me myönnettiin rahoitus sinne, mutta meidän rahat palautettiin, että oli tullut parempi tarjous muualta, mutta se on hienoa, että sekin laitos on toteutunut, niin tavallaan tätä pilottiajatusta on yritetty viedä eteenpäin niin kuin siinä biokaasupuolella, ja siellähän oli ajatus se, että se olisi myös muuta kuin sitten maatalousraaka-ainetta, että siellä olisi tätä yhdyskuntajätettä ja muuta, että tällaisia isompia laitoksia. Ehkä aika ei ollut juuri kypsä sille, mutta tästä on paljon keskusteltu. Mä tuossa mietin, tämä on ollut niin hyvin monipuolinen päivä, että mitä pystyn vetämään yhteen. Puheenjohtaja tässä hyvin veti yhteen nämä eri istunnot, mitä on pidetty, ja mä olen vähän kulkenut, sitten tehnyt sellaisia ranskalaisia visiittejä eri paikkoihin, kun kaikki aiheet on ollut hyvin, hyvin mielenkiintoisia, ja osa tietenkin aiheista on ollut sitten vähän niin kuin tämä mun oman tehtävän alueen ulkopuolella, mutta ehkä sellainen yksi, mistä paljon, ja mikä mulla on tullut mieleen, että asiat, mistä tänään on puhuttu, niin paljon koskee myös tätä huoltovarmuuskysymystä. Et kun mä tulen maa- ja metsätalousministeriöstä, niin me puhutaan biotaloudesta ja me puhutaan erityisesti hajautetusta biotaloudesta. Meillä on joskus tuolla ministeriöiden keskenkin vähän kädenvääntöä siitä, että hajautettu energia esimerkiksi. Et kuitenkin meidän energiavastuuministeriö puhuu paljon tämän ison energian ja energiatuotannon puolesta, ja me yritetään tuoda sitten tätä hajautettua näkökulmaa sinne, ja nythän parhaillaan istuu tällainen niin kuin pienimuotoiseen uusiutuvan energian tuotantoon
perehtynyt työryhmä, jonka työ pitäisi valmistua tässä syksyllä. Siellä on erityisesti tämä sähköntuotanto ollut. Eli on käyty läpi sitä, mitä esteitä siellä on. Siellä on kaikenlaisia verokäytäntöjä ja muita, mitkä on nähty, että niin kuin tavallaan on sen hajautetun tuotannon esteenä. Ja kaiken kaikkiaan, mitä on tullut, kun mä nyt kuitenkin täällä on kuunnellut tätä päivää niin kuin hallinnon korvin, niin sitten on tullut tähän meidän lainsäädäntöön, lupamenettelyihin, että ne on hieman joskus hitaita ja monimutkaisiakin, ja sitäkin asiaa viedään eteenpäin koko ajan. Mä itse olin paljon mukana tätä meidän kansallista biotalousstrategiaa, kun valmisteltiin, ja siellä nousi just tämä, että meidän niin kuin lainsäädännössä on esteitä, jotka estää sen biotalouden toteutumista, ja sitten on tämä lupakäytäntö. Samaan kategoriaan mun mielestä kuuluu myös kaavoituskysymykset ja aluekysymykset, ja tästä on nyt sitten liikkeellä tällainen valtioneuvoston kanslian rahoittama tai lähdössä liikkeelle hanke, missä on tarkoitus sitten käydä ja perata tämä lainsäädäntö ja mitä siellä voitaisiin tehdä. Mun oli tarkoitus vähän kertoa täällä kaikenlaista ajankohtaista, mitä ministeriössä on meneillään, muuta kuin että on esitys meidän osaston uudesta osastopäälliköstä tänään tullut julkisuuteen. Kaikki tietää, että Manner-Suomen maaseutuohjelma on edelleen komission käsittelyssä ja siitä aikataulusta ei ole tietoa, että miten se etenee. Sieltä on kai aika paljon tullut lisäkysymyksiä ja täydentäviä kysymyksiä sinne meidän maaseutuyksikköön. Sitten yksi asia, mikä on ilo todeta, että meillä on nyt juuri aloittanut luonnontuotealan toimialapäällikkö, joka on tänään ollut täällä paikalla, eli Anne Ristioja, ja tällaisessa ainakin nyt kahden vuoden projektilla lähdetään liikkeelle, missä on TEM ja MMM yhdessä mukana, ja MMM on tässä rahoittajana, eli tämä luonnontuotepuoli nyt on aika hyvissä käsissä, että tietenkin odotuksetkin ovat suuret sillä puolella. Ja sitten meiltä on valmistumassa ihan tässä muutaman viikon sisällä tämmöinen maatalouden ilmasto-ohjelma, eli kun tämä ilmasto on iso kysymys, ja me saadaan paljon aina palautetta siitä, että no ettehän, että ei maatalous niin kuin tee tarpeeksi ja niitä päästöjä tulee, että kannattaako täällä niin kuin tätä ruokaa tuottaa, kun olot on vähän karut joka puolella ja satotaso pienet ja päästöt suuret, niin tavallaan me ollaan koottu näitä olemassa olevia toimia ja sitten pohdittu vähän uusia ja niin kuin tuotu sellaista koko ruokajärjestelmän alkutuotannosta sinne kulutukseen, että kuitenkin paljon jo tehdään ja se niin kuin tuotu esille myös se, että kuitenkin tämän maataloustuotannon tärkein juttu on sitten se ruoan tuotanto, ja sehän on asia, mikä on, keskustellaan sitten EU- tai kansainvälisellä tasolla ilmastoasioista, niin aina lähdetään siitä, että niin kun tuotetaan ensin se oma ruoka ja sitten katsotaan, että mitä voidaan tehdä ilmastokysymysten osalta. Jos mä sitten näistä tämän päivän keskusteluista vielä sen verran, että niin kun tälle tulevalle työlle ja nyt kun uusi ohjelmakausi alkaa, että mitä se voi olla, niin on paljon noussut esille tämä arvon lisän kasvattaminen luonnonvarojen ja luonnonolosuhteiden hyödyntämisessä kaikilla toimialoilla. Ja monta kertaa on noussut esille se, että onko Suomi, Lappi tulevaisuudessa tällainen biotalouden raaka-aineen tuottaja, joka jalostetaan, että raaka-aine jalostetaan jossain muualla. Ja nythän tänään on paljon keskusteltu tästä Lapin elintarviketuotannosta, missä se elintarvike jalostetaan, eli haaste, mikä nyt koskee koko Suomea, niin sitten tulee vielä nämä alueelliset kysymykset, kun tulee pitkät kuljetusmatkat, ja siihen niin kun yritetään tehdä paljon työtä, ja kuitenkin nähdään, että se raaka-aine myös jalostetaan niin kun kotimaassa, ja niin kun tänään on tullut esille mielellään paikallisesti, jolloin ne rahat jää tänne. Suomea ajatellen on puhuttu paljon siitä, kuinka paljon rahaa laitetaan siihen, kun energiaa tuodaan. Me voitaisiin uusiutuvalla tavalla tuottaa aika paljon sitä energiaa, ja että ne rahat kotiutuisi tänne Suomeen ja sitten tietenkin eri alueille. Mites sitten vielä, mä olen tänne kirjoittanut just tämä pilotit, miten ne pilotit sitten on. No ne rahatkin oli olemassa, niin odotetaan, mitä sieltä tulee. Ja varmaan se on niinku sellainen tosiasia, että paljon on, nyt jos edellisiäkin ohjelmakausia katsoin, niin on hankkeita, joissa kehitetään ja suunnitellaan. Nyt olisi varmaan aika saada niin kuin sitä konkretiaa ja käytäntöä liikkeelle. Ja jos nähdään, että pilotit on hyvä kuvio, tai ainakin tällaiset niin kuin kouluissa, mitä tehdään näitä hankkeita, että sieltähän se tieto lähtee liikkeelle, että se on niin kuin oikein hyvä asia. Ja sitten mitä tässä on tullut
siis tämähän on ollut tämmöinen mahdollisuuksien päivä, mitä ainakin mä olen kuunnellut, että näitä mahdollisuuksia on kauhean paljon, mutta miten me saadaan sitten niin kuin käytäntöön yhteistyö, omien tukeminen. Sitten keskusteltiin tuossa C-salissa vielä tästä kateudesta, että onko se hyvä vai huono asia, ja vähän päädyttiin siihen, että riippuu missä päin Suomea ollaan, että kun ollaan Pohjanmaalla, niin kateus on sitä, kun naapuri ryhtyy yrittämään, niin ryhdyn minäkin, ja muualla Suomessa sit se voi olla eri tavalla, mutta kateuskin voi olla voimavara, mutta se niin kuin tällainen tämä yhteistyö varmaan se on, ja tässä oli nyt juttu tästä vihreän talouden hankkeesta, joka on siellä Sodankylässä tavallaan niin kuin mallialue, ja miten siellä saadaan sitten tämä Kierinkin kylän energiakuvio toimimaan, niin sehän on sitä yhteistyötä täytyisi saada sinne, että mikä se, niin kuin se kuvio kaiken kaikkiaan on. Tuossa oli Sipilä mainitsi, tai hänen Kalvolan oli tämmöinen uuden kasvun rahasto. En tiedä, mitä se pitää sisällään. Mahtaako olla sitten tulevassa hallitusohjelmassa, että mitä se raha voi olla. Että usein aina, kun hallitusohjelmia tehdään, niin puhutaan tällaisesta ehkä vähän niin kuin riskirahoituksenkin, että just sellaisia uusia hankkeita, pilotteja, niin se on mielenkiintoista nähdä. Mutta ehkä mä voisin päättää tähän lainata nyt tämän Sipilän hyvää näkemystä myös siitä, mitä se tulevaisuus on. Et se on kyllä sitä, mitä ihmiset yhdessä päättävät tehdä. Eli sillä varmaan mennään niin kuin Suomessa ja eri alueilla eteenpäin. Ja kun mä tuolla omalla työpaikalla kerroin, että mihin olen tulossa ja näytin ohjelmaa, niin siellä varsinkin meidän nämä lähiruoka-ihmiset ja tähän Green Careen ja muuhun tarkemmin perehtyneet sanoi, että täällähän on niin kuin nämä mahdollisuudet on tosi suuria, ja matkailu, ruoan liittäminen siihen, niin se on vaan ehkä, että me ollaan vähän huonoja markkinoimaan ja myymään itsemme sitten kuitenkin loppupeleissä, niin siihen vois panostaa. Mutta ehkä mä päätän tähän ja kiitän, että olen saanut olla mukana täällä, ja muuta kuin sitten vaan sinne elyyn hyviä hankkeita ja rahajonoon vai... Kiitos Ilkka Vainio-Mattila. Osuva analyysi tästä päivästä, ja tosiaan kuultiin niitä jo yhteenvetoja aikaisemmin. Järjestäjien puolesta, jossa oli aika liuta meitä täällä, eli MTT, Lapin liitto, ammattiopisto Lappia, aluehallintovirasto, ammattikorkeakoulu, ammattiopisto ja sitten ProAgria, Lappi ja sitten Lapin ely-keskus. Kiitoksia kaikille, jotka on tässä ollut mukana, erityisesti Rauno Kuha ja Juha Kutuniva, jotka ovat käytännön näitä asioita muutaman kuukauden sisällä tässä vieneet eteenpäin. Kiitos erityisesti teille. Te olette sitkeästi olleet täällä mukana, osallistuneet keskusteluihin noissa saleissa ja loppuun asti. Tämä oli siinä mielessä hieno päivä. Ja uskon, että näitä vastaavan tapaisia tilaisuuksia järjestetään jatkossakin tulevina vuosina. Ja myöskin silloin toivotaan, että te, jotka täällä käytännössä niitä asioita teette, ja sitten tämä nuoriso, jotka on kiitettävästi myöskin olleet mukana täällä, niin olette mukana silloinkin sitten. Itselle välittyi näistä saleista semmoinen positiivinen, hyvä henki, joka oli niinku semmoinen, ehkä semmoinen piirre tällä kertaa. Eli ihmiset keskustelivat sekä saleissa että täällä käytävillä hyvin vapautuneesti, ja semmoinen hyvä henki huokui koko ajan tässä tilaisuudessa, joka on, se on hieno asia. Ja ehkä juuri niin kuin sanoitte, nämä on ehkä semmoisia myöskin hengenkootus tilaisuuksia tämmöisissä ohjelmakausien vaihteessa, niin kuin me on vähän totuttu näihin ohjelmakausiin, niin tämmöisessä taitekohdassa niin oiva paikka katsoa sinne vähän sinne tulevaisuuteen ja näihin mahdollisuuksiin. Ja nyt se vaatii vaan sitä tekemistä, mistä on monta kertaa mainittu. Ja sitä me aletaan tekemään. Kiitos kaikille osallistujille ja turvallista kotimatkaa. Ja sen verran sanon vielä, että palautekysely tulee ensi viikolla sähköisesti, samaten nämä aineistot tulee lappi.fi-sivustoille. Että jos haluatte jotakin alustusta siellä käydä katsomassa, niin sieltä löytyy sitten se aineisto. Kiitos ja turvallista kotimatkaa.